heti sanonut, että se on huono asia siellä. Hän on luvannut helpommin elämää. Tälle hän tekee mitä hän luvannut. Joka tapauksessa tälle pitää hänen kanssaan puhua kauden naisen kanssa. Ja haluaa sen naisen joka tapauksessa, eikä mitään rumaa äijä. Mitään epärehellistä rumaa äijä, jotain vääryyden tekijää. Tää on just sitä, mitä luvattiin, ettei syyskuussa eikä elokuussa. Joka tapauksessa antaa Martin tähän vähän aikaa olla, kun antaa mukaan. Joka tapauksessa sitä katkelua ilmeisesti. Joku saa henkilöä, ei vielä perhe. Se ei tarvitse hermoida, ei näyttää noista jaksaa. Se haluaa sitä vastaan. Se on yksinkertaisesti tyhmää. Joka tapauksessa siinä rahassa niin se haluaa. Se on joka tapauksessa tekee niin, ettei se halua antaa. Mutta hän tekee sille sen elämä joka tapauksessa. Hän on luvannut, että tehdä eteen sulta ilmaisesti kysymystä helposti sanoa. Se haluaa joka tapauksessa se kauniin naisen, kun sille pantiin niin vaikea elämä. Se haluaa sellaisen, kun se vähän samanikäisiä ja samannäköisiä. Samanikäisiä, kun se oli nuori.
vaikkapa korvauksia tuosta äänistä. Joka tapauksessa ei kysy tätä enää, kun hän on luvannut, että se kusetus ja lopussa. Se on poliisiasia se kysymys. Hän ei kysele, kun hän on luvannut, että se loppuu. Sellaiselle yksinkertaiselle Olli-Pekka Jaloselle. Sillä on jotain apua. Sillä ei ole tässä asiassa rahaa. Siinä on sellainen johtaja, joka ei tee niin. Monien takia saa se 5 000 rikosrekisteriä paradoidissa. Sen takia, että äijä vähän lukuttaa selkomaan. Tekee joku asia, mikä Markunin takia on niin viha. Sä oot huono. Hän ei ole huono enää kauan. Hän on joka tapauksessa hän ei ole huono enää kauan. Se on luvattu, että se helvetti loppuu lopussa syyskuun alussa 2025. Siis siinä on vilahtanut se äidin syntymäpäiväkin. Tämä ei joka tapauksessa sellaisen asian, joku sieltä on ottamassa. Siis siellä vilahti se Leo ja Pasi. Yritä sitten olla rauhassa. Anteeksi, mä en huomannut mitään. Hyvää joulua, jos ei nähdä. Kiitos. Mutta hän joka tapauksessa ei ilmaiseksi kysy. Ei olisi kannattanut tähän vielä